kaurista. Niin. Oikein ihan sauvi. Tuliko ne pois sen? Ei vielä. Kuvat se lili ilman ääntä. Mutta kyllä nuo oli saksalaiset oli sitä mieltä, kun niille oli esitetty tätä suomalaista vuoristustia, niin oli ihan ihmeissä, että mitä on näin kaavasta koko ajan painostettua. Hirveästi kuormitettaa koko ajan. Tai ei itse asiassa ole ikinä varmaan. Minusta pitää varmaan harjoitella, kun se PK-kohteeseen mennään. Pitäisi joskus jättää jonnekin itsekseen. Se ei tule varmaan ikinä näitä jälkeen. Kato nyt.